Hyvän näköinen. Olisiko se? Sisään. Ui vitsi! Oi, hyvä oli. Mikki morjes. Tänään ollaan Ford Amatöörillä kurkkaamassa, että miltä näyttää viikkokisat. Meillä on kortissa mukana tutuksi tullut Petri. Morjesta. Pepetsu. Sintti. Moi. Ja siellä on Jokisen Mikko. Monsieur. Morjes. Tosiaan videon pointti on näyttää, että millaista on viikkokisoissa pelaaminen. Niille, jotka ei vielä välttämättä ole uskaltautunut esimerkiksi mukaan, niin tänne vaan. Tää on ihan rentoa siinä, missä höntsäkierroksetkin. Totista. Paitsi Tintti tietenkin ja pääntää. Aina tosissaan. Milläs fiiliksillä Tintti? No talin jälkeen kaikki tuulipeli, niin ihan kivaa. Siellä oppi pelaa tuulen kanssa. Tai oppi, mutta oppi tottuu. No niin. Eli sä olet Pro Tourilla pelaamassa. Joo. Mä oon niitä hulluja, joka ei välitä siitä ratingista, että pyrkii pelaamaan siellä. Kovempien kanssa niin oppii enemmän. Joo, ihan oikein. Ja Mikko on TD-nä tässä näin, eli TD-ltähän me ollaan pyydetty lupa kuvaamiseen. Ja lupa on myönnetty. Mitäs mielin Pepetsu? Ihan hyvällä. Jos paarin tänään saisi, niin se olisi ihan jees. Aika tuulisen keliin lykkäs. Voi tehdä muutamalla välillä ongelmia, mutta pääasiassahan me ollaan metsässä, mutta puttamisen kanssa voi tulla ongelmia. Jes, kello rupeaa varmaan olemaan lähemmällä pykälää, niin mikäs meillä on siellä nokkimisjärjestys? Pete, minä, Mikki, Tintti. Paljon kello näyttää? Minuuttia vaille. Mutta tosiaan, näytetään vähän miltä näyttää viikkokisoissa pelaaminen. Ei mitään, se on tasolla, hei, lähdetään tsemppi. Naulaan. No ne, tsemi. Tsemi, et tsemi. Jes. Hieno heitto. Eikä tällä ilman parempi, että heittää suoraan tuonne alle. Vähän tätä. Ihana uusi pinkkirimminen kiekko ja pinkit ohvelit, niin sitä vartenhan se on lähettävä sitten tällä kokeilla. Vissiin vaimo pakottamassa. Ajas, vähän töpsät. Hyvä. Ei ollut. Oi oi. Hyvä. Hyvä. Pelaa vaan. Ota vaan. Hienoa! Yes. Käytetään markkeria, kenkämarkkeria. Päällä 2 par 3, 74 metriä. Asemalla näkyy kori. Oi, kun meni sua. Lyhkäiseksi jää. Loistava. Hieno. Au. Ei suju. Hyvä heitto, Mikko. Vain knivuset huutaa hoosianna. Hyvä. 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 Hyvä on, Mikko. Täällä on kolme, par 3, 99 metriä. Kohti suoraan heitetään. Tämä nähtiin kuvaa. En tiedä, oliko hyvä vai huono. Oli se hyvä. Eli tänne vasemmalle.
On täydellisen näköinen. Ai ai, kun tuuli vielä. Hyvä. Kyllä lähtee muuten pitkältä. Pitkä putti jää. Vähän liian pitkältä lähtee. Kori Allen. Hyvä. Hyvä mummotus. Oli hyvä. Come on! Come on, mikä putti! Heti hailaatte. Tää pistää painoa. Ei jaksa. Paljon oli putti? 16,5 metriä. Hieno. Kintti, Pete, Mikki, minä. On putilla taas. Ei, ei sulla huono. Hyvä oli. Hyvä oli. Hyvän näköinen. Jes, kippi sisään. Oi, nyt ei tarvitse mummottaa. Ei, älä mä aina veistä haavassa, hei. Älä. Ai ai. No. Minä tarvitsen Pirkko. Tää on yli 10. On. Oi. Hienoja putteja. On. Varmasti ylätannan kautta. Väylä 5, par 3, 63 metriä, eli taittuu tuonne oikealle. Hyvän näköinen. Hienoa. Hieno Mikko. Hieno oli. Hyvä. Hyvä tintti. On se kone. Hyvä. 12,5. Hyvä. Täällä 6, par 4, 148 metriä. Mennään tonne ensin alas ja sitten se kaartuu oikealle. Minä ja Petri lähdetään heittää yli. Ei muuten tule takaisin. Oh. Ihan pitkä. Otetaan, se on ihan hyvä. Ai. En mä voi sillä mitä mä oon ottanut kalkkunan jo. Täällä on mestareita joukossa. Se on kaukana se kiekko. Paska hei.
Siellä ne possun saparat lentelee. Siellä ne possun saparat lentelee. Vähet on. Kai. Ihan suotuiset potkut. Nyt on niinku todella surkeeta, mutta ei voi mitään, kuuluu laji. Niin, tää on joskus semmoista. Jep. Potent pentin, do not try this at home. Ei. Hyvän näköinen. Loistava heitto. Yes. Hienoa. Hyvä putti. Väylä 7 par 3, 64 metriä. Monen pienen käpin mentävä väylä. Nostolle. Yes. Hienoa. Joo. Hyvän näköinen. Olisiko se? Sisään. Ui vitsi. Joo joo, hyvä oli. Miksi et Tintti pistä? En mä tiedä, 12 vuotta, ei kun mitä tässä on heitetty. 11 vuotta ei osu. Eikö vielä? Ei. Väylällä. Joo, mutta heitto ei ollut tappiin. Täällä 8 par 3, 64 metriä. Midari hysse heitto aika monelle. Ai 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 ai. Hyvät pusut otti vielä. No on se vähän kuoleman putti, mutta. Nyt on hyvän näköinen. Come on Tintti. Tolpa juureen. Ihan ok ohjuri. Se olisi mennyt aika korkealle. Kun et osu yhtään mihinkään. Hienoo. Pintillä tommonen heille helpohko pörrö tällä kertaa. Ei tarvinnut kakkosringistä putota. Ei tarvinnut. Varo vain, ei voi mitään. Joo. Pieni ylämäki. Hyvä yritys. Oho, oho. Sekin meinas mennä ohi vielä. Varma oli. Varma oli, oli. Hirvee tykki. Se on muuten pitkällä. Se on kolmosringissä.
satanen. Ouch! Osu johonkin. Ei oo pelko. Noin, ja kuksille. Hyvän näköinen. Nyt. Pömpeli. Pömpeli. Hyvä. Lepotilla. Hienoa. Se on muutamassa metrissä. Se on vaatainen, kun ei tuoka flipannut. Ihan tuoke suoraan. Kympin palari. Loistava putti taas. Come on. Hyvä Mikko. Päällä 10, par 3, 63 metriä ja se taittuu tuonne vasemmalle tuommoista pientä alamäkeä. Se pitää heittää höyläri, niin pääsee saa boksi. Hieno se oli. Ai vittu. Pienestäkin. Oli tosi pehmeä ja hyvän näköinen. Yes. Par! Tillo. Ui vitsi, vähän menee pitkä. Jopa taas alhaalla. Ei se alhaalle astuttanut mennä, mutta se on siinä vitsi kuusten välissä, joo, niin se voi olla vaikea paikka. Epäilen, ettei palo puttalla. Oi, miten hyvää. Epä ollut kaukana kyllä. Hyvä. Hieno putti, Mikko. Aika pientä vastasta oli tarjolla. Come on, hei. Pirkon tielle. Yes. Takasin. Väylä 11, par 3, 59 metriä. Heitetään tommosen kummun päälle. Vähän vasemmalle kaarta. Se on muuten pitkällä. Oi voi. Jaa, munkin lasin. Oi vitsi. Otti vielä. Näistä. Se on hieno. Yes. Hapatsu. Hapatsu. Uusi Pokemon. Väistä. Yes. Vähän taakse, mutta hieno heitto. Joo, se on ylhäällä tällä kertaa. Ai jät. Oi ku ensimmäinen missä. Oi ku ensimmäinen. Tuosta oli löysä. Mä korjaan pois. Jep. Joo. Hyvä. Ja Pepe, sun nostolla. No se melkoinen nostopoika. Oliko tuo neljäs vai viides nosto? Ainakin... Ainakin neljä on tullut. Täällä 12, par 3, 70 metriä. Sinne heitetään kummun päälle pikkusen vasemmalle. Ja nostopoika Petri. Nyt on hyvän näköinen. Ei oo, nostoi. Ihana puuosuma tuli. Ihanalta, nyt oli ihan ok. Asemalta oikein tuli. Ai. Hyvä oli. On vähän pitkä. Voisko? Hienon näköinen. Hyvältä näytti. Toivottavasti jäi siihen lähelle. Oh. Tämä on hyvä puosuma.
syly! Heitä vielä softilla, että jos jäis. Hyvä. Väli 13 par 435 metriä. Se on tommonen oikealle taittuva heitto. Mando puu löytyy puolesta välistä suunnilleen. Oi oi. Mando miis. Ei oo. Ei oo missi. Se on etupuolen puu, mikä osuu. Mitä sä et sano nostolle? Ei aina voi. Sillä turvallisella polulla. On hyvä. Ai vittu. Pieni hipsulla. Hyvä heitto. Mikä heitto on joka paksu. Hyvä osuma. Hyvä osuma. Hyvä. Hyvä. Penttä. Oi. Oi, hyvä ole. Hyvä. On niin huono asenne heittää. Hyvä. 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 Hyvä Mikko. Olet vielä start frame. Ai vitsi. Sori. Ole pahalla. Väylä 14 par 359 metriä. Tupla mando ja aika tiukka pilli. Ai ai. Nyt on hyvän näköinen. Sieltä liukuu korille. Nosta hommia. Hienoa. Voi joo. Osu johon. Kiitos. Hyvä. Toimii. Noinko se toimii? Toimii, siellä on. Kintti nostelee. Hyvä kiekko. Väylä 15, par 3, 59 metriä. Se on suora heitto. Hienoa. Ei. Oi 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 oi. Nyt onkin muuten vähän kimurantimpi paikka Mikolla. Kyllä täytyy sanoa, että nyt jos haluaa mukille päästä, niin kyllä saa taikoa jotain niin kuin todella ihmeellistä. Lähdet, se on ihan pelipaikoilla. Siellähän sitä ollaan putilla. Hyvä oli. Oi! Hyvä Petri. Yes. Mitatti 10.1. Okei. Okay. Hyvä tintti. Hyvä. Hyvä Mikko.
Loistava paari siellä. Hyvä seivi oli, täytyy kyllä sanoa, että... Täällä 16, par 361 metriä. Mäen päällä on kori. Mulla kolme, tintti, litki kaksi ja tintti kaksi. Tintti dominoi. Ei tässä mitään korea laiteta. Olis kannattanut. Mä oon päällä, se meni kuitenkin. Onko hyvä? Onko yy? Pitkä. Putilla. Ei, mitä se Antsa jäi? Tuut sinne mun seuraksi. Näin päälle. Oi, hieno. Thank you. Oi, loistoputti Mikko. Hyvä. Helppo ja kiva lai. Kiitos. Melkein kuusi. Päällä 17, par 368 metriä. Alamäki heitto. Sitten se on tommosen pienen nyppylän päällä se kori tuo. Ui ui! Alas! Oi hyvä. Miten hyvät stopit. Yes. Ui ui ui. Niin. Taas seurapeli. Oh. Älä osu. Hyvän näköinen. Pysähdi jo. Joo. Hyvä. Hyvä. Hyvin jäi. Ei ole mikään kauhea käppi, missä heittää kolme puun välistä. Hyvä oli. Hyvä. Ai, kun lähti huonosti toi vitsi. Sitten lähti ihan lapaset. Hyvä. Mitkäs fiilikset kierroksesta tähän mennessä? Yksi väylä jäljellä. Täytyy sanoa, että alku oli niin huono, että, mutta loppu onneksi sujunut ihan hyvin. Että, sanotaan tällä vaihtelevat fiilikset. Joo, alku oli aika farsi, mutta sitten on lähtenyt ihan sujuu. Et siellä on pari kalkkunaa, eli kolme birdie putkeen, niin ihan tyytyväinen. Mitä sä tarkoitat, että alku oli farsi, kun sulla oli kolmosen, nelosen, vitosväylällä pirkotiet oli hirveän pitkillä puteilla? Ja... Mä aloitin kuitenkin ykkösen, kakkosen bogilla, että se ne on aika sellaiset varmat ollut itselle, niin oli vähän pettymys. Joo, kyllä kyllä. Hienoja putteja on ollut kerta kaikkiaan. On, kyllä näin. Putti on toiminut, että saa olla tyytyväinen. Mitäs Pepeet? Ihan ok, solidi kierros sinänsä. Putti voisi olla parempi, mutta kiva ollut nostella noita. Mä tiedän, että se on ärsyttää, että mä sanon tämän, mutta todella hyvin pelattu peli tähän mennessä. Että älä nyt mokaa tätä viimeistä väylää. Mulla on tää viimeisen väylän tuplapoki-syndrooma, että katsotaan miten käy. Mulla on kans. Mun viimeiset pari kisaa ryssinyt sillä tavalla oman kierroksen. Okei. Okay. Katsotaan. Hei, sä voit mummottaa tuohon mäen alle, siitä jatkaa. Hyvin mahdollista. Väylä 18, par 358 metriä, kori on tommosen pienen mäen päällä. Eikä siinä, hei, tsempit viimeiselle. Tsemppii vikoo. Tsemppii. Tsemppi löysät. Kato, Pepetti näyttää meille ensimmäisenä tuulet. Yes. Hyvän näköinen, Pentte. Oi, oi, oi. Ei. Mummo tos siihen korin alle, niin hän sanoi. Niinhän se on. Tää on varma. Näästi.
Damn. For the win. For the tripla. Sen verran, kun tuossa äsken kuiskuttelin niistä tuloksista, niin nyt ei edes holari enää auta voittoa. Että ajella. Oi. Hyvä. Ei ollut kaukana. Pitkä. Taas olisi muutama puu täällä edessä. Hyvä paariseivi sieltä nyt vaan. Hei, mä heitän Pirko täältä. Pirkko seivi. Mä en oo kaukana. Ei ollut kyllä kaukana. Eikä! Lähellä oli. Väärin. Oi. Vähän kutkuteltiin ketjiä. Lailla. Se on sulle voitto kuitenkin tästä sarjasta, jos sä saat tuon paluuputin sisään. Ja Pete, for the win, sarjan voitosta, putti sisään. Hyvä. Se oli varmaa. Hieno 11 alle oli. Kiitos. Hyvä voitto. Hyvä. Sellainen kierros. Pete, miinus 11, mulla plus 3, Mikki miinus 8, Tintti miinus 3. Kannattaa välillä mummottaa he. Mummo Pete. No niin, semmonen oli kierros Ford Amalla viikkokisoissa. Sen näköistä meininkiä ei se sen kummempaa oo. Kisailemaan vaan. Täällä on kaiken tasoisia pelaajia ja eikä joka kerta voi olettaa, että hyvin menee. Mutta ei siinä, kiitos kun katsoit videoa ja ensi kertaa.